Joo. Elikkä pastaa. Ja tässä tapauksessa tehdään spagettia. Tässä on ohjeet tästä Extran spagetista. Kilon paketti. Ja perusohje on se, että iso kattila ja 8 litraa vettä. Ja 1 desi laitetaan karkeata merisuolaa sinne. Katsotaan paljon tänne menee. Niin laitan 2 litraa sinne. Tässä vähän päälle. Tossa on kumminkin toi, jos näkee sinne, niin no se on pikkasen päälle toi 2 litraa. Aika tarkkaan, mutta kun se kiehuu, niin sitä voi ajatella, että siinä on 2 litraa. 2,5 litraa. Niin mä laitan siihen, eli 1 desi menisi 8 litraa, niin se jaettuna 4 osaan. Eli tätä meidän karkeata merisuolaa. Tää on ihan hyvä. Niin tässä on, tää on 50 millilitraa, eli puoli desiä, niin mä laitan tähän pikkasen päälle puolet, koska tuossa on 2,5 litraa vettä, niin se on aika hyvä määrä siihen. Laitetaan toi hella ensin 6. Niin pikkasen yli puolet tosiaan tätä, niin saadaan se oikea suolapitoisuus siihen. Olisiko se tossa? Eli tässä on niin puoli desiä tää tämmönen mitta, niin suurin piirtein, niin siinä on noin puolet. Niin se riittää suurin piirtein siihen, niin saadaan oikea pitoisuus siihen. Ja nyt vaan sitten kiehautetaan se ja sitten laitetaan spagetti sinne. Ja me tehdään sillä tavalla, että me keitetään tää spagetti al dente. Ja tarkka aika siihen on 9 minuuttia. Sen jälkeen otetaan talteen pikkasen keitinvettä. Jos haluaa tehdä kastikkeita sun muita, niin se on tosi hyvä semmoseen. Sitten kun lämmittää uudestaan tuon spagetin, niin pikkasen laittaa sinne sekaan sitä, niin siinä on tärkkelystä, niin se tekee siihen mukavan kastike tuntumaan. Ja me tehdään tosiaan niin, että me jäähdytetään tästä nopeeta, kun tää on keitetty 9 minuuttia. Huuhdellaan vedellä ja kuivatetaan pikkasen, tai ei kuivateta, vaan siis vähän se suurin kosteus pois sitä lävikön kautta. Ja sitten mä laitan sen astioihin ja se voi laittaa jääkaappiin, ottaa seuraavaa ruokahetkeä, tai sitten voi heittää pakkaseen, niin kuin me tehdään, laitetaan osa sinne. Niin. Et odotellaan, kun tuo kiehuu tossa nyt. Niin. Siinä on ottimet. Katsotaan, kiehuuko jo. Kuulostaa pikkuhiljaa. Ei sitä ole ihan olla, mutta tässä rupeaa pikkuhiljaa kiehua. Elikkä tehdään nyt sillä tavalla, että mä laitan nuo spagetit sinne sitten. Elikkä tosta voi tehdä tällä tavalla, että voi leikata pikkasen, että jossakin se lähtee tälleen kun iskee, mutta tässä tapauksessa mä varmuuden niin kova tää Extran muovi, niin mä teen näin. Elikkä mä otan tommosen puolet tosta paketista. Noin. Se menee näin kivasti ja ylös tosta vaan ja sitten tuolta alta voi vielä tehdä näin, niin saa sen puolikkaan siitä. Tuo on aika hyvä. Mä otan tästä pikkasen pois. Siinä on aika tarkkaan puolet nyt. Elikkä näin ottaa sen. Ja sitten tää on hyvä keino kun laittaa sen näin ja sitten pikkasen kääntää näin. Otetaan toi alle. Eikä tälleen kääntää ja tipauttaa sen keskelle tohon, niin se tipahtaa tolle kivasti siihen. Saa tommosen viuhkan siihen. Sitten laitetaan toi kattila siihen, niin se höyrystää sen. Niin tästä voi pikkuhiljaa näin painella sinne, kun ne pikkuhiljaa pehmiää, niin saa sinne sisään. Ne on aika nopeeta.
antaa olla hetken kutosella. Saadaan se kiehuun kunnolla vielä ja silleen, ettei se liikaa tuu ylitte sieltä kumminkaan. Tällä kapustalla voi sitten vähän No niin, nyt on aika tommosia kivoja, että saa ne tonne veteen peittymään. Ja kannattaa melkein avonaisella kattilalla kiehuttaa sitä, ettei se tuu ylitte sieltä. Siinä näkee se heti. Ja tosiaan kello, eli 9 minuuttia. Se on tarkkaan se 9 minuuttia, niin saadaan sitten tasana al dente tehtyä siihen. No, mutta majastin päällä. Se kannattaa tehdä, niin tietää tasan tarkkaan, milloin se on se al dente. Ja jos tosiaan tekee sillä tavalla, miten me tehdään, nyt laitetaan pikkasen pienemmälle se rupee kiehuu ylitte. Lentelee tolleen, antaa vähän tuon kattilan siinä, ettei se lentele joka suuntaan. Niin jos tekee niin kuin me nytten, eli 9 minuuttia kiehuttaa, sitten laittaa sen lävikköön ja ottaa osan keitinvedestä talteen, niin me jäädytetään se siinä sitten lävikössä kylmällä vedellä ja laitetaan sitten pakkaseen osa ja osa jääkaappiin. Ja sieltä voi sitten ottaa tarvittaessa aina miten paljon tarvii. Mutta jos tekee niin, että on joku kastike, esimerkiksi lihapullakastike valmiina tuossa tehtynä, niin tosta voi suoraan ottaa sinne sitten sen verran pakettia kun tarvii siihen, eli ei yhtään huljauttele sitä vedessä, että siihen säilyy se tärkkelys pinnassa, niin se ottaa kiinni siihen kastikkeeseen ja imee sen maun ihan eri lailla, kun sen huuhtelisi kylmässä vedessä. Ja sen ei tarvitse kauan olla sen kastikkeen kanssa, 3-5 minuuttia, niin se on täydellistä sitten. Hyvin kiehuu, eli 3 laittaa 4, niin pikkasen lisää tulee vauhtia siihen, niin se tarvii kumminkin, että siinä on kunnon kiehuminen. Tähän voi tosiaan laittaa, me laitettiin pelkkä suola, merisuola siihen, 1 desi. Suhde oli 8 litraa, 1 desi, 8 litraa vettä ja 1 desi karkeata merisuolaa. Kun me laitettiin 2,5 litraa vettä, niin se oli pikkasen yli tommoseen, joku semmoinen 30 millilitraa karkeata merisuolaa, niin se voi korvata osaksi tuolla lihaliemellä, kalaliemellä, kanaliemellä tai kasvisliemellä, jos haluaa siihen jotain erikoista makua vielä. Niin laittaa vaikka 20 millilitraa karkeata merisuolaa tämmöisen 2,5 litraa vettä ja 1 tai 2 esimerkiksi kanalientä siihen, niin, tai lihalientä. Ja mitä lientä haluaa laittaa siihen. Laittaa 5, niin se lähtee näköjään pikkasen hiipuu toi kiehuminen. Joo, kannattaa välillä sekoitella sitä, että se vähän irtoo, että se ei jää möykyksi, jos sinne jää jotain tuommoista. Joskus se saattaa jäädä möykyksi. Noin, antaa olla hetken siinä. Noin, nyt se on aika tarkkaan 9 minuuttia, eli otetaan 0. Näyttää hyvälle. Katsoo tolleen, niin se on niin kuin pikkasen tolleen niin kuin myötäilee kapustaa. Et se niin kuin menee, niin kuin se ei niin kuin, siinä ei jää kauheita väliä. Niin se on al dente. Ja tehdään nyt sillä tavalla, että laitetaan, eli kattila pistetään tänne ja siihen toi System puulaaketti. Ja
kaadetaan toi liemi talteen, osa siitä otetaan. Ja tietenkin kaikki voittaa. No. Sitten ei muuta kuin nostetaan se sieltä. Oppa heija. Olipas se painava. Koitan nostaa täältä pois. Jeppä. Siinä on se keitinliemi. Ja sitten huuhdotaan se nopeasti kylmällä. Tärkkely irti siitä, niin se on helppo pakastaa tai laittaa jääkaappiin. Ja sit kun ottaa sen sieltä, niin se ei ole yhtenä möykkynä. Vaikka eihän siitä toista väliä, jos sen laittaisi möykkynäkin, niin kumminkin sen, jos tekee semmoisen annoskoon, niin se on sama periaatteessa. Jos haluaa laittaa niin kuin kastikkeiden sekaan, niin se tarttuu siihen mukavammin. Mutta jos haluaa tällaista irtonaista, niin se kannattaa huuhtoa sitten. Mutta tosiaan ei sekään ole mikään pakko, jos tekee niitä annoskokoja, niin voi suoraan laittaa sitten ruoanlaittoon. Tässä on tarkoitus tosiaan se, että kylmällä vedellä niin se jäähtyy, se samalla irrottaa sen tärkkelyksen pois sieltä. Ja totta kai se osa suolastakin lähtee tässä menee, mutta toivottavasti ei kaikki. Noin. Se on siinä. Ja se voi laittaa takas tänne kattilaan tai sitten antaa jäähtyä ja laittaa annosjuttuihin niin kuin me tehdään. Eli se oli siinä sitten. Antaa jäähtyä hetken spaken siinä. Ja sitten kun se on jäähtynyt, niin laitetaan se näihin rasioihin. Joko tämmöisiin muovisiin tai sitten mitä nyt on itsellä. Että tossa on tuommoinen Tupperwaren, se on hyvä. Ja sitten nämä on hyviä kanssa nämä tämmöiset muovipakasterasiat tämmöiset. Niihin voi laittaa.